Miehistö! Asetti! Valmistaudu! Ajaja valmis! Ampuja valmis! Lataaja valmis! Kello 10. Etäisyys 550. Tankki. Kello 10. Etäisyys 550. Kohde vaurioitunut. Tankki. Kello 10. Etäisyys 750. Kohteeseen osui. Tankki. Kello 10. Etäisyys 550. Maali tuhottu! Maali tuhottu! Tankki! Kello 9! Etäisyys 850! Tankki! Kello 9! Etäisyys 800! Korkea! Enemy forces have captured a zone. Enemy forces have captured that zone. Tykistä isku! Koordinaatit! Delta! 4! Delta! 4! Push! Tankki!
Turvaketju on vaurioitunut. Ilmatukea matkalla.